tavoille oppinut Otto-pupu on elänyt koko elämänsä kanalassa. Elävää kania se ei ole nähnytkään. Otto kuopii maata kuin kanat, nukkuu kuin kanat ja syö tietysti myös kanan ruokaa. Porkkanoiden suuntaan se ei edes vilkaise. No ei, kyllä me ollaan monta porkkanaa homehdutettu tuohon pihaan, että ei meidän pupu tykkää porkkanoista. Että kyllä se on punahelttaa ja kauraa, mitä se painaa meneen. Että ne on ihan kanan perusruokaa joo. Kuinka ahkerasti Otto hautoo munia? No tietysti kun ovesta tulee, niin kyllä se, jos munia on vapaana, niin kyllä se siellä melkein päällä makaa. Mutta että tietysti joka päivä kerätään munat pois, että se vähän rajoittaa tietysti niiden päällä makailemista. Ei ole hautominen tuottanut vielä tulosta? No 3 tipua on tuolla, että tiedä kuka ne hautonut on sitten, että toissapäivänä syntyi. Joko Otolta onnistuu kotkotus tai kiekuminen? No ei, meidän kyllä Harri-niminen kukko pitää huolen kiekumisesta, että ehkä se äänen kehitys on vielä vähän jäljessä. Ja Harri tarvittaessa myös suojelee Ottoa sinne, missä kanojakin. Joo, kyllä mä tänään sai hyvät napautukset kädelleni, kun mä menin Ottoa ottamaan. Kyllä se suojelee niin kuin omaa perhettään. Että.